Tsiikistä kysyt, kun olit kerta hänen kanssaan lavalla. Kuinka paljon se vaikuttaa omaan suoritukseen, kenen kanssa siellä lavalla on? No, kyllä se totta kai vaikuttaa, koska niinku, mä tiedän, musassa nyt ylipäänsä on kyse aika paljon kaikenlaisista kemioista ja kemiasta ja sellaisesta, niinku, että tietysti ihan kenen kanssa vaan kuitenkaan hyppäs. Radio-hommissa niillä ei ole mitään tekemistä. Niin, mutta siis niinku kaikesta, niinku, mikä liittyy tommoseen tekemiseen. Se on samanlaista kuin oleminen varmaan, että joiden kanssa on kivaa, joidenkin kanssa ei ole kivaa, niin niinku, jotenkin siellä Tsiikin kanssa on tosi kivaa. Niinku, takuu varmaan hyvä meininki. Pystytkö sä ennakkoarvaamaan tai aistimaan, kenen kanssa se toimii ja kenen kanssa ei, ja voisi taas toisaalta olla yllätyksiä? Ei varmaan. Mä hirveästi jos sit, nythän mä oon vetänyt siis ton Tsiikikan ja Nopsajalan kanssa molemmien kanssa toimii. Kaikista parhaiten mulla on toiminut ihan Jonna. Kenen Jonna? Siinä oli kemiaa aika kohdalla. Ja mutta jos kun esimerkiksi mun Jonnan kohdalla on niin esimerkiksi se, että kun me päästään samaan tilaan, niin siihen syntyy vaan sellainen energia, mitä pystyy selittämään. Ja siinä vaan niin tulee nopea tapahtua asioita ja niin sähköä. Joidenkin kanssa menee niin, joiden kanssa ei. Mekin laulettiin yhdessä ja mä olin niin, mä jännitin. Niin mekin ollaan. Niin. Se oli kaikista paras. No niin. Ihan paras duetti. Vaikka mä jännitin, niin se oli kaikista paras. Niin. Järjestin juuri pikkuisen pahan mielen tässä Arille, kun vedin hänet listalta pois, et en mä oon vetänyt. Kirjekuori, jossa on lappu sisällä. Tai en voi luvata, koska me ei tiedetä mitä nuo kirjekuoret mitä sisällä. Siellä on sana tai 2 sanaa ja siitä pitäisi vähän aikaa sitten keksiä jotain. saatiin just pieni pätkä. Maaseutu. Maaseutu. Sitä ei voi tuoda. No, mikä sulla on suhde maaseutuun? No mä itse mulla on aika sellainen soft spot noille se AG ja AG niinku pelloille. Mä en tiedä, siinä on joku semmonen juttu, että se on niinku se on kaikille. Se varmaan johtuu ihan fyysisesti silmistä, että kun näkee semmosen lättänän pellon, joku pellon ihana värit ja kaikkea, niin siinä niinku pelaa. Sun musiikki, älä nyt toivottavasti et loukkaannut, mutta paikoitellen myös niinku sopisi semmoseen maisemaan, missä mennään enkä polkupyörällä, siellä pellon välissä jotain pientä tietä ja eikö niin? Todellakin. Miksi mä loukkaan? No en mä tiedä. Ari sanoi sitä maaseudun musiikiksi.